ruvetaan tekemään yhdessä hyvää ja autetaan oikeasti pieniä yrityksiä pysy hengissä tämän vaikean tilanteen keskellä. Jaako? Mä ajattelin jakaa teille muutaman sanan nyt tästä tilanteesta, mikä on menossa. Eli koronavirus on iskenyt aika pahasti koko maailmaan ja nyt jo Suomessakin on tavattu jo useita satoja tartuntoja ja sairastuneita. Ja nyt valtio on asettanut meidät aika tiukkaan karanteeniin, eli on suljettu kouluja ja kaikkia tapahtumia ja tapaamisia pyritään välttämään. Ja mäkin tänä päivänä teen oikeastaan kaikki palaverit, mitä vaan pystyn, niin etänä. Että niitä tartuntoja ei saataisi yhtään tämän enempää. Ja totta kai tärkein asia tässä kaikessa on se, että varsinkaan ne ikäihmiset ei sairastuisi, koska tämä on oikeasti tosi vaarallinen tilanne heille. Mutta tämä tulee totta kai näkymään tosi paljon myös taloudellisesti ja varmasti monilla muillakin elämän osa-alueilla. Mä uskon, että tämä tulee aiheuttamaan tosi paljon työttömyyttä, ja meillä oikeasti tulee olemaan vielä vaikeita aikoja edessä. Ja mä rupesin miettimään, että mikä voisi olla semmoinen asia, mitä mä voisin tehdä, millä mä pystyisin nyt omalla pienellä osallaan niin kuin auttamaan. Ja mulle ehkä tuli nimenomaan mieleen nämä pienet yritykset. Eli semmoiset yritykset, ketkä ehkä työllistää joitain ihmisiä, ketkä on nyt joutunut sulkemaan ovensa. Siis nyt puhutaan joistakin ravintoloista tai treenipaikoista. Ja kaiken maailman, missä on niin kuin ihmiskontakti, on kyseessä, missä on yleensä enemmän ihmisiä kuin nyt sanotaan ainakin se 10. Ja mä ajattelin, miten pystyisin jeesata näitä yrityksiä ja ihmisiä. Ja mä ajattelin, että mä teen semmoisen jutun, että nyt tästä ainakin semmoinen pari viikkoa eteenpäin, niin joka ikinen arkipäivä mä nostan yhden semmoisen yrittäjän esille ja mä teen hänelle jotain hyvää. Ja mennään tuohon tietokoneelle katsomaan, että kuka on tänään kyseessä ja mitä mä voisin tehdä hänelle tänään. Eli nyt tonne. Tää henkilö siis on semmonen tyyppi, ketä aina on valmis auttaa muita ihmisiä. Mä en muista, että se olisi oikeastaan koskaan pyytänyt apua keneltäkään muulta, mutta se silti aina tukee muita ihmisiä. Mä oon ollut hänen järjestämässään tapahtumassa ja mä oon käynyt treenaamassa hänen salillaan. Ja nyt näet mitään ei oikeastaan pysty järjestämään. Hänellä on sali kiinni ja kaikki oikeastaan mitä hän tarjoaa niin on mennyt kiinni. Joten nyt ruvetaan jeesaamaan Laura Peippoa, eli tuolta Leviltä. Tämmönen ihan uskomattoman energinen, sympaattinen, ihana tyyppi, joka tekee ihan sairaan hyvää duunia kaikkien meidän hyvinvoinnin ja jaksamisen hyväksi. Joten mennään katsomaan, miten voitaisiin tehdä nyt hänelle tänään. No niin, nyt lähdetään selvittämään, että miten pystyttäisi jeesaa vähän Lauraa. Eli mennään Levi Wellness. Eli tää on siis Levi Wellness Clubi. Täällä on 2 liikettä. Eli on siinä ihan Levi Hotel Spaan. Siellä on semmonen pienempi CrossFit-sali ja sitten on tää basementi, tämmönen isompi CrossFit-sali. Ja mä huomasin, että täällä pystyisi semmoisen kannattajajäsenmaksu maksamaan, mutta nyt pitää kyllä etsiä mistä. Joo, katsotaan hinnasto. Tulee tähän. Tässä ei missään lue, että miten pääsee sinne maksamaan. Katsotaan, mä näin Instagramista. Johannes Laine oli ainakin. Oho, ei oo fi. Johannes Laine oli tästä heittänyt, niin etitäs siis. Johannes Laine tuolta. Ja sitten storeista. Näs vähän taaksepäin. Tossa. No mä en pysty tietenkään tosta. Ja sitten, no niin, täältä saa kuntosalikortit sitten ostettua. Ja täältä löytyy kannattajisjäsen, joten mä laitan nyt tän linkin teille, että päästä vähän helpommin siihen. Niin. Eli mä otan tosta kannatusjäsen 50€ ostamaan. No niin,
nyt päästiin heittämään sinne, siis kannatusjäsen, 50 €. Kuitti tosta noin matkaa ja näin. Tänään jäsattiin siis Lauraa ja menkää kaikki he oikeesti boostaamaan nyt Lauran somekanavia ja käykää auttamassa ja ostamassa kannatusjäsen sinne niin. Mut seuraavaksi hei, mä haluaisin, että sä täkäile tuohon alle semmosia yrittäjiä ja yrityksiä, ketkä oikeesti tarvitsee jeesiä tänä aikana. Mä ajattelin, että mä tosiaan nyt tuun nostamaan arkipäivisiä aina uusia yrittäjiä ja yrityksiä tähän ylös, joten käyttää käymässä tonne joku, joka oikeesti tarvii apua. Joten tehdään yhdessä hyvää ja sitä kautta sä voit myös osoittaa sille sun ystävälle tai yritykselle myös tukes, kun sä tuet sen tai tägäät sen tohon alle. Joten ruvetaan tekemään yhdessä hyvää ja autetaan oikeesti pieniä yrityksiä pysy hengissä tämän vaikean tilanteen keskellä. Jaako?